Perussuomalaisten arvopohja on Suomi ja suomalaiset. Me olemme kansallismielinen puolue. Meidän mielestämme Suomessa julkisen vallan ensisijainen tehtävä on puolustaa suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta. Meille tärkeää on myös yhteiskunnan kokonaisetu. Se tarkoittaa sitä, että on pyrittävä tekemään sellaisia ratkaisuja, jotka ovat mahdollisimman hyviä sekä kaupunkilaisille että maalaisille, sekä eläkeläisille että työssäkäyville, sekä duunareille että yrittäjille. Talous on politiikassa kaiken A ja O, koska jos kassassa ei ole rahaa, ei voida myöskään järjestää yhteiskunnan peruspalveluja. Tämä nykyinen tai nyt jo edesmennyt hallitus on ollut kovin tyytyväinen omiin saavutuksiinsa, mutta todellisuudessa tilanne ei Suomessa ole kovin valoisa. Työllisyysaste on Suomessa edelleen paljon matalampi kuin esimerkiksi muissa Pohjoismaissa. Euroopassa on ollut vahva talouskasvu usean vuoden ajan, ja se tietenkin heijastuu viiveellä myös Suomen kaltaiseen viennistä elävään maahan. Mutta silti Suomi ottaa uutta velkaa 1,5 miljardia euroa vuodessa. Voidaan kauhulla odottaa, mitä tapahtuu sitten, kun kasvu hyytyy meidän tärkeimmällä markkina-alueellamme, eli euroalueella. Yhteiskunnan perustoimintoja ei voida jatkuvasti rahoittaa velanotolla. Velanhoitokulut ovat oikeaa rahaa, ja se raha on pois juuri niiden perustoimintojen pyörittämisestä. Ainoa tapa saada julkinen talous tasapainoon on luoda uutta tuottavaa työtä. Ja tästä päästään yhteen näiden vaalien keskeisistä puheenaiheista, eli ilmastopolitiikkaan. Syksyllä perussuomalaiset irtaantuivat ainoana puolueena muiden eduskuntapuolueiden yhteisestä ilmastolinjauksesta. Tämän linjauksen käytännön vaikutus on se, että teollisuuden ja kuljetusalan kustannukset nousevat ja kilpailukyky rapautuu. Meidän perussuomalaisten linja ei ole se, että Suomen ei pitäisi ilmastoasioissa tehdä mitään tai että sen ei pitäisi tehdä omaa osuuttaan. Me haluamme kuitenkin tuoda tähän ilmastokeskusteluun suhteellisuuden tajua ja kohtuullisuutta. Jos lukee lehtiä tai kuuntelee useampia poliitikkoja, syntyy helposti sellainen mielikuva, kuin Suomi olisi ilmastoasioissa jokin pahantekijä ja keskeinen syyllinen ilmaston lämpenemiseen tai jäätiköiden sulamiseen. Tämä on tietenkin täysin naurettavaa. Suomalaisia on alle promille maailman väestöstä. Meidän osuutemme maailman hiilidioksidipäästöistä on promillen luokkaa. Lisäksi täytyy muistaa se, että Suomi on viimeisten 30 vuoden aikana vähentänyt omia päästöjään 2 kertaa enemmän kuin EU-maat keskimäärin. Meillä on tutkitusti maailman puhtain ulkoilma, vaikka meillä on erityishaasteinamme kylmä ilmasto, pitkät etäisyydet ja erittäin energiaintensiivinen vientiteollisuus. Suomi tuottaa energiastaan kivihiilellä alle 10%, kun vastaava osuus vaikkapa Saksassa on 40%, Puolassa 80%. Silti kovimmat vähennystavoitteet kohdistuvat sellaisiin maihin, jotka ovat jo tehneet kaikkein eniten, kuten Suomeen. Ilmastopolitiikassa täytyy ajatella kokonaisuutta, koska meillä on vain yksi ilmakehä. Meidän linjamme on se, että tehtaan piippu Suomessa on ilmastoteko, koska vaihtoehto on, että se sama tehtaan piippu nousee esimerkiksi Kiinaan, joka on ilmastoasioissa vapaa matkustaja.
Suuruuden hullut ilmastotavoitteet osuvat myös suoraan tavallisen ihmisen kukkaroon, kun lämmitys, sähkö ja polttoainekustannukset nousevat. Vaalien alla keskustalla ja kokoomuksella näyttää olevan hienoinen paniikki päällä. Tuolla tienvarsimainoksissaan ne kertovat yhtäkkiä olevansa autoilijan asialla. Kannattaa suhtautua näihin vaalipuheisiin tietyllä huumorilla ja kyynisyydellä ja katsoa, minkälaisiin linjauksiin puolueet todellisuudessa ovat itsensä hirttäneet. Me perussuomalaiset puhumme paljon myös maahanmuutosta, mutta me emme puhu siitä ilkeyttämme tai tyhmyyttämme. Me puhumme maahanmuutosta niin paljon siksi, että maahanmuutto on miljardiluokan musta aukko Suomen julkisessa taloudessa. Ja toisin kuin muut puolueet ja media haluavat teidän kuvittelevan, maahanmuuttoon kipatut miljardit ovat pois kaikesta muusta. Esimerkiksi sote-palveluista, koulutuksesta, vanhuspalveluista tai poliisin palveluista. Otetaan joitakin konkreettisia esimerkkejä. Meillä ei kuulemma ole varaa käyttää 200 miljoonaa euroa vuodessa siihen, että hoitajamitoitus vanhusten hoivapalveluissa saataisiin nostettua säädylliselle tasolle. Valtiovarainministeri Orpo sanoi joitakin aikoja sitten hyvin mielenkiintoisella tavalla, että vanhusten hyvä hoito ei tietenkään sinänsä saa olla rahasta kiinni, mutta juuri nyt rahaa ei valitettavasti ole. Kuitenkin meillä on varaa käyttää se sama 200 miljoonaa euroa tänäkin vuonna maahanmuuttajien täysin tehottomaan ja hyödyttömään kotouttamiseen. Toinen esimerkki. Suomessa on vähemmän poliiseja asukasta kohden kuin yhdessäkään toisessa EU-maassa. Tämä on tosiasia. Vaikka Suomi on pinta-alaltaan kuudenneksi suurin EU-maa. Tämän käytännön seuraus on se, että varsinkin kaupunkien ulkopuolella poliisia ei saada ajoissa paikalle. Se tarkoittaa kaikkialla maassa sitä, että suuri osa niin sanotuista vähäisistä rikoksista, eli tavallisiin ihmisiin kohdistuvista omaisuus- ja väkivaltarikoksista, jätetään yksinkertaisesti tutkimatta ja selvittämättä. Meillä ei kuulemma ole varaa käyttää 100 miljoonaa euroa vuodessa siihen, että poliisien määrä saataisiin nostettua edes sille tasolle, missä se oli vielä 10 vuotta sitten. Kuitenkin meillä on varaa käyttää 150 miljoonaa euroa tänäkin vuonna turvapaikanhakijoiden vastaanottotoimintaan, vaikka maahanmuuttokriisi on kuulemma ohi ja nyt eletään normaaliaikoja. Suomella on myös varaa käyttää 350 miljoonaa euroa vuodessa ulkomaalaisille maksettaviin työttömyyskorvauksiin ja niin edelleen. Kukaan ei edes kysy, mistä nämä rahat tulevat ja miten meillä on tällaiseen varaa. Me perussuomalaiset haluamme vastakkainasettelua, koska asiat ovat vastakkain. Politiikka on valintojen tekemistä. Poliitikot päättävät, mikä on yhteiskunnassa tärkeää ja mikä vähemmän tärkeää. Turvapaikanhakijoiden tekemät lapsiin kohdistuneet seksuaalirikokset Oulussa ja muualla maassa ovat surullinen muistutus siitä, että huonolla maahanmuuttopolitiikalla on myös inhimillinen hinta, ja sen hinnan maksaa tavallinen kansalainen. Mitään uutta näissä tapauksissa ei itsessään ole. Joulu ja tammikuussa niitä vain sattui tulemaan kerralla julkisuuteen niin paljon, että normaali pimittämiskäytäntö ei ollut mahdollinen. Täsmälleen samat ilmiöt ovat toistuneet kaikissa Länsi-Euroopan maissa, joihin on tullut laajassa mitassa maahanmuuttoa takapajuisista islamilaisista maista. Tämä on tosiasia, joka kannattaa ymmärtää ja hyväksyä. Mikään kotouttaminen, hyysääminen tai tulijoiden sukupuolivalistus ei näitä ongelmia ehkäise eikä ratkaise.
Ainoa tapa ehkäistä huonon maahanmuuton taloudellisia ja inhimillisiä seurauksia on vähentää huonoa maahanmuuttoa. Toisin kuin media ja muut puolueet haluavat teidän kuvittelevan, tähän on olemassa realistiset toimivat keinot. Huono maahanmuutto ei ole mikään luonnonvoima, se ei ole asia, joka tapahtuu itsestään. Se johtuu väärästä politiikasta ja se on korjattavissa paremmalla politiikalla. Hyvä. Nyt kun vaalit lähestyvät, puheet kovenevat myös muissa puolueissa, etenkin keskustassa ja kokoomuksessa. Jos kuunnellaan vaalipaneeleita tai katsellaan vaalikone vastauksia, huomataan, että näiden puolueiden ehdokkaat esittävät nyt kilpaa sellaisia toimenpiteitä, jotka näiden puolueiden mielestä olivat vielä vuosi tai kaksi sitten ihmisoikeussopimusten vastaisia ja täysin mahdottomia, ja jotka on sitä paitsi kopioitu perussuomalaisten maahanmuutto-ohjelmasta. Näissä puolueissa on luja usko siihen, että tavallisten ihmisten muisti on lyhyt ja ymmärryskyky heikko. Onko näin? Ei! Muistutan, että syksyllä 2015 pääministeri Sipilä esitti televisiossa avoimen kutsun lupaamalla talonsa Kempeleestä turvapaikanhakijoiden majoittamiseen. Sipilä on viime aikoina kovasti selitellyt näitä sanomisiaan, mutta niiden seuraukset tunnetaan. Kyllä. Syksyllä 2015 30 000 turvapaikkashoppailijaa käveli Ruotsista Tornioon sen sijaan, että heidät olisi käännytetty rajalta, kuten olisi pitänyt tehdä ja kuten olisi voitu tehdä. Heille levitettiin punainen matto ja pantiin varusmiehet kantamaan matkalaukkuja. Silloinen sisäministeri Petteri Orpo oli syksyllä 2015 sitä mieltä, että ketään ei voi estää tulemasta Suomeen, että Irakiin ja Afganistaniin ei voi palauttaa ketään ja että tulijoiden motiivien epäileminen on rasismia. Vaalien alla on tosiaan toinen ääni kellossa. Mutta kunhan vaaleista päästään, voitte olla kohtuullisen varmoja, että sama meno jatkuu. Sanon tähän loppuun vielä muutaman sanan niin sanotusta työvoimapulasta, joka on Suomessa kestopuheenaihe. Useimmat puolueet, samoin kuin elinkeinoelämä, vaativat ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinnan lopettamista. Viimeksi kokoomusjohto eilisissä iltapäivälehdissä. Syynä on se, että Suomesta ei kuulemma löydy osaajia. Usein puhutaan huippuosaajien houkuttelemisesta, mutta tosiasia on, että osaajat pääsevät jo nyt hyvin kevyellä byrokratialla Suomeen töihin. Ja tämä on tietenkin hyvä asia. Lisäksi Suomi on osa 500 miljoonan ihmisen EU-etäaluetta, josta kuka tahansa voi tulla Suomeen töihin ilman minkäänlaista lupamenettelyä. Kun puhutaan saatavuusharkinnasta, tarkoitetaan kouluttamatonta tai heikosti koulutettua halpatyövoimaa kehitysmaista. Tällaista työvoimaa halutaan Suomeen polkemaan palkkoja suorittavassa työssä ja pitämään ne alhaalla. Esimerkiksi ulkoministeri vaati hiljattain vanhuspalveluihin hoivahenkilökunnan tuomista Filippiineiltä, koska filippiiniläiset kuulemma tekevät tätä työtä korkealla moraalilla, toisin kuin ilmeisesti suomalaiset. Samaan aikaan meillä on Suomessa kymmeniä tuhansia tälle alalle koulutettuja ihmisiä, jotka ovat lähteneet muille aloille töihin tai Ruotsiin tai Norjaan parempien palkkojen ja työolojen perässä. Pulaa ei siis ole työvoimasta. Pulaa on halpatyövoimasta. Töihin löytyy varmasti tekijöitä, kun työstä maksetaan sellainen palkka, jolla tulee toimeen ja joka pystyy kilpailemaan sosiaaliturvan kanssa. Julkisella sektorilla asiallinen palkkataso voidaan turvata vain sillä,
että rahan kippaaminen maahanmuuton kaltaisiin kohteisiin lopetetaan.